Teknologian nopean kehityksen myötä yrittäjällä on vain 2 vaihtoehtoa. Joko luottaa muiden tekemisiin tai olla itse edelläkävijä. Tässä astuu kuvaan United Hybrid Entrepreneurs International eli UHEI. Emme ole pelkkä yritys, vaan olemme ekosysteemi, joka yhdistää menestyjiä, innovaattoreita ja oppijoita yhden tavoitteen puolesta. Kestävän kasvun saavuttamiseksi digitaalisessa ja hybriditaloudessa. Koulutuksen, mentoroinnin ja strategisten kumppanuuksien avulla annamme sinulle avaimet menestykseen. Kun liityt UHEihin, emme anna sinulle pelkästään tietoa, annamme sinulle kilpailuedun. Tässä ovat premium-etusi. Kattavat oppimateriaalit, e-kirjaoppaista laadukkaisiin audiovisuaalisiin esityksiin. Ei sekaavaa, ei hajanaista, vaan vaihe vaiheelta etenevää ja helppoa seurata vakavasti otettavaa liiketoimintaa varten. Kyse ei ole vain tallenteista, vaan saat oikeasti ohjausta samalla kun rakennat omaa yritystäsi. Et oo yksin. Mukana on yhteisöyrittäjiä, joilla on sama suunta. Sinulla on ihmisiä, joista kysyä ja joiden kanssa keskustella. Aitoja keskusteluja, aitoja kokemuksia ja aitoja oppeja. Puheissa ei anneta pelkästään tietoa. Me avaamme myös oikeat yhteydet, kumppanuudet, yhteistyöt ja mahdollisuudet, jotta yrityksesi kasvu nopeutuu entisestään. Puheissa opit ja toimit samaan aikaan. Et ole pelkästään opiskelija, vaan rakentaja. Et ole vain oppija, vaan yrittäjä. Miksi juuri United Hybrid Entrepreneurs International eli UHEI? Täällä sinua autetaan oppimaan omien kiinnostusten kohteidesi mukaan, kuten esimerkiksi verkkokauppa tai tekoälyn eli AI:n hyödyntäminen. UHEissa saat todellisia tuloksia ja voit olla varma, että sinulla on kumppani tiedon ja toimeentulon kartuttamisessa. Dropshippingin tulojen lisäksi on muitakin tapoja ansaita. Onboarded Partner-bonuksella ansaitset $17,5 jokaisesta henkilöstä, jonka autat pääsemään UH-yliopistoon oppimaan tekoälyä, verkkokauppaa ja dropshippingia. Tämä on rajatonta, koska digitaalisille taidoille on jatkuvaa kysyntää. Yksi julkaisu Facebookissa ja moni haluaa oppia ja kokeilla. Kasvurakenteen bonuksessa ansaitset yhteisön kokonaisvaltaisen tuotannon perusteella, jonka rakentamisessa olet auttanut. Voit ansaita jopa 5 tasolle ryhmän suorituksen perusteella. 5% ensimmäiseltä tasolta, 3% toiselta, 2% kolmannelta ja 1% sekä 4. että 5. tasolta. Koska järjestelmään voi liittyä rajattomasti ihmisiä, ansaintamahdollisuudet jatkuvat yhteisön kasvaessa. Laajentumiskumppanin bonus on puolestaan niille, jotka haluavat rakentaa isomman oppimisyhteisön. Mitä enemmän autat muita ja mitä suuremmaksi ryhmämyyntisi kasvaa, sitä korkeammalle nouset arvoasteikolla Promoterista aina Crown Diamondiin asti ja saat lisätuloja prosenttiosuuksina, jotka riippuvat tasosta ja ryhmän suorituksesta. Nyt puhutaan siitä, miten voit ansaita enemmän Expansion Partner-bonuksen avulla. Aloitetaan Promoter-tasosta. Jotta pääset Promoteriksi, tarvitset vain 2 suoraa suosittelijaa ja yhteensä $176 ryhmämyynnin. Kun saavutat tämän, saat heti 10% lisäprovision jokaisesta suorasta suosittelijastasi ensimmäisellä tasolla. Seuraavaksi on vuorossa Manager-taso. Tässä tarvitset 3 suoraa suosittelijaa ja vähintään $1,000 ryhmämyynnin. 10% ensimmäisen tason lisäksi saat myös 5% lisäprovision toiselta tasolta. Jos haluat nousta vielä ylemmäs, on vuorossa Coach-taso. Tarvitset 5 suoraa suositusta ja $7,000 ryhmämyynnin. Tästä tulos ovat suuremmat. 10% ensimmäisellä tasolla, 5% toisella tasolla ja lisäksi 3% kolmannella tasolla. Vakavasti saavutetuille timanttitaso. Kun sinulla on 10 suoraa suositusta ja $14,000 ryhmämyynti, bonuksesi nousee 15% ensimmäisellä tasolla, lisäksi 5% toisella tasolla, 3% kolmannella tasolla ja ylimääräiset 2% 4. tasolla. Ja kaikkein korkein taso on Crown Diamond. Täällä saat maksimibonukset aina 5. tasolle asti. 15% ensimmäisellä tasolla, 5% toisella tasolla, 5% kolmannella tasolla, 3% 4. tasolla ja 2% 5. tasolla.
Toisin sanoen, mitä enemmän autat tiimiäsi kasvamaan, sitä suuremmiksi kasvavat myös kannustimesi täällä UHEIssä. Aloittaaksesi on kertaluonteinen liittymismaksu, joka on $88 tai 75 euroa. Tämä maksu jaetaan asianmukaisesti markkinoinnissuunnitelmaa, kannustimia, koulutuksia, liiketoiminnan laajentamiseen, järjestelmän kehittämiseen, vararahastoon ja osa menee myös säätiölle. Uusiminen tulee ajankohtaiseksi vasta, kun olet saavuttanut 300% kokonaistuloistasi. Jokaisen uusinnan yhteydessä saat lisätilin. Tämä tarkoittaa, että ansaintamahdollisuutesi kasvavat entisestään. Saat myös ajoneuvokannustimia, kun saavutat vaaditut tilaukset 3 jalan järjestelmällä. 50, 25, 25%, skootterista aina pickuppiin tai SUV:hen asti. On myös arvontakampanjoita, jossa saat 1 arpalipun jokaista 4 tilasta kohden, jotka saat mukaan. Täällä UHI:ssä saat todellisia tuloksia ja voit olla varma, että sinulla on kumppani tiedon ja toimeentulon rikastuttamisessa. Sinua tukee nopeasti kasvava oppijayhteisö. Tervetuloa UHEihin, missä oppiminen luo pitkäaikaista ansaintaa.